HYOL, eli Helsingin yliopiston ainejärjestöläiset, on puoluepoliittisesti sitoutunut ryhmä, joka kokoaa yhteen ainejärjestön aktiiveja 8 eri tiedekunnasta. Me HYOLissa uskomme, että HY tavoittaa jäsenistönsä parhaiten järjestöjen kautta. Siksi järjestöpalveluista ei saa tinkiä. Ylioppilaskuntamme taloutta on suunniteltava pitkäjänteisesti, eikä heikossakaan taloustilanteessa kannata tehdä paniikkiratkaisuja. Helsingin yliopiston on oltava avoin ja viihtyisä yhteisö, jossa jokainen voi hyvin. Korkeakoulukiusaamiseen ja syrjintään on puututtava. Opiskelijalla on oikeus hyvään opetukseen, laadukkaaseen ohjaukseen ja suoritustapoihin, jotka sopivat omaan elämäntilanteeseen. Opiskelijoiden syyllistäminen on lopetettava ja heidän työelämään siirtymistään tuettava. Työura alkaa ensimmäisestä kesätyöpaikasta. Kunnallisvaaleissa haluamme HY:n vaativan lisää opiskelija-asuntoja, parempaa terveydenhuoltoa, pyöräilykaistoja ja julkiseen liikenteeseen panostamista. Äänestä ylioppilaskunta näkymään omassa arjessasi. Anna ylioppilaskunnallesi kasvaa.